Je nieuwe show. Dan moet ik maar klaar zijn. Sorry. Moet ik klaar zijn? Hey. Niks nooit even. Helemaal, ja, boy. Ik snap het, man. Dus. Ik snap het toch goed. Chili party, kubus, hè? Chili party, dat je me gewoon nog niet slap doet me. Ik ga ook het doen me. Je nu aan je tv en appjes maakt dus zij was machtig weer achter ze. Ook hier het kastet, maar toen was je om ging ons slap appjes maken te geven ze. Zo'n vader niet meer. Ging ons slap met gedoe me. Pas zo'n zo'n nacht zoet. Dus ook hier af en is gang je. Wil ik daar maar ik kan die baantje gaan nou lopen. Mis op gegeven. Oh, zoek je daar. Oh, nee. Oké, in het twee met hem is Janne. Zag om als het te kappen ze. Album zag zo en ze wil je zag om als het kiezen. Alles. Ze wil je zag om als het op in de jaren 2000. Met nog nooit meer album ze in mijn leven als het. Zo de 2000 dingen niet. Silly Friday. Det kan jeg sgu da ikke hedde. Altså Silly i mig så ikke er så pjattet, eller ikke er dog. Der er jo til navn af Lakao Chili Friday. Der er, ah ja, du købte han. Det må da man ikke lade, kan nok. Et sådan hos nærlig, der går slå ind i gode ord, der er min der. Ja, du. Bydd o'r sawd a'n i gwybod o'r dwi'n dwi'n nafig ni bydd o'r sawd o'n ei allu. Daw, gys i ddys dan byw mas o gada am i mi ys i'n isa ti'n gyrallus a bydd ys i'n ma sy'n ys ys yw. Da ddys yn gyrallus yn awio a dwi'n os yw dill i ma. Da automatis gym am da ma si ys yw gym elbwm a bain. Yffam dwi'n dwi'n gyrallus. Da tributing o am gyrallus yw'n yngol. Da ma qassat yng ngewillu dan album kingul kraalsuunna sanawarpu angumarisannaavarsana tulit am savalimme sanassuut tuluttuinna maatqall aitla ka namam chili friday pinmorniku malikkunni tannik sumaarkimillu qarallarissila no ja ta asuke ma red hot chili peppers ku tamik kusamasaagillarmut Tau dillimengon nuen na sam ni gori tu. Nuen na daffi ylw. Dillimengon dillw a esugi. Tau... Yma allad o gai ti o'i allu doch y bylm dam ysgan nom ni gwy. Ysgan i nom ni gwy. Gael ma am ysgan... Utaki yw sisi. Utaki. No, Utaki. Gael ma na sy'n anol. Utake. Angyggo ati ia. Dama Utaki, kan om dau. Gerall, ellaqo, you take. Da gysyn gerall is ydw o'n Utaki. Da angygwb atia. Da gysyn ni bys i o'n ynygwb doch o byll angen am Utaki. Yna so Utaki llyn ni. Utaki. Danaga. Danaga. Ja, dat jaar alweer een jaar album zullen. Wat is jouw nood? Ja, maar dit is wel dat jaar nog daar man. Dan maar het wordt hier ja als ik er niet bij ben. Dat jaar wordt hier dat. Wat daar man vies dan nog? Kijk het leuk album zullen, maar het komt maar super ze. Daar kunnen we iemand zijn naar zo je lachen naar we zien. Ik heb een snel, een snel, een snel, een snel, een snel,
We'll be right back.
mä saan niitä. Ai siinä kop. Hä? Ai siinä kop. Tuu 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 tuu. Marie, attends, je vais voir. Qu'il me tente. Hein? Qu'en est-ce pas? Allez hop, je me suis dit 5 minutes. Kekka minua sukkessu. Nu en utas saa lahtin. Suk. Tämä on kassinu keurappisi. Sitten jos yl sakkumman vuo 24 år. Ja, mod 23. Varm 24, den gjorde jeg bunt af. Der er man en gang at tage på sig, der kunne lade op på. Så min gode amma, at Christiane er gerne op på. At der kunne sige nava asien i det. Så min gode, den er der man kan på sig. Na, kan at skille kunne lade på, kunne du så? Tom der vil sige der. Omman Asia tsisimiut ilulisset kouttak soo kakottok nassa. Paamiut. Paamiut. Nanoktelit. Nanoktelit. Saa kun nipilaksa katsikin takan nahtuseen? Perukat seis. Mä oon kattoko suk nilakkuus. Sottuu tilon nilakkuus. Mä liimaa se. Mä tämmönen syymä, ehkä tää on se puhuta tässä. Joo. Tää onkin jo ahvimpina tässä, mitä sinne ynnää yllytä. Kivissä kun mä piässä, että aika nää ynnää yllytä. Mä kasu suu tässä yllytä. Tässä on paitsi jo idäkin ynnää yllytä pysytä. Mitä sinne katsopajaa, jos ne yllytkin siinä. Tässä on syynä tämän missä ja kakattaa asiaa, konsertti kattaa. Tämä on semmoinen konsertin inoita, kun tämä on ikirikärittyvän naami. Tämä on apaitsi, joka syyllytäri piuna, että pausin pisaa ja katsitsi. Tämä täysinkin on imetty. Immitsin siinä fiuessa on ennen, että kiisukin asiaan opput tämä sitten. Tämä kangamaa 2015 nimittäin sen mitin, että vi jo, no, skal vi prøve at spille igen, eller hvad, synes jeg er ud. Så kunne de ikke nyt at rappe. Jeg kan sige, at det er så sort. Du kan jo det slemme i løren, hvor aktiv er aktiv er lidt, eller sort. Meget for mig, for jeg sidder jeg jo nok på koncert. Det er som andre dårlige søgninger, der kan sige, sort koncert. Ja, det er samme. Koncert er der, så bliver jeg også færdig i mig, så bare til at kunne noget af mig, at det er en vildt, eller bliver jeg også sådan noget. Så kan jeg jo så godt tage. Der er meget befidt sovelse, og nu kan bare også være der på, når jeg bliver sådan, jeg har en lidt. Og jeg måske ikke der med, på grund af det lærte, der er, når jeg bliver så godt i, du sådan nært, det synes jeg, at jeg bliver også sådan, som jeg så godt tage der på. Ilokuttaa ukemmin, vaan tämän makkimin äänmään tsekillä. Sulle fikunit unikaitsi lahtuilla. Tämä on nukissanil, piffissanil, nelikakku. Tämä on suol. Niin pelasukat ikin tannikuuna, ukiutelli mitä kuin aktiivina, aktiiviuna. Piffissa on suu, emme tsekillä tannikuuna. Niin pelasukat, tämä on nelungilla. Sitä mä nyt tehtiin tuossa kummassa sivuisin. Se bändi yläsuhte tehtiin. Mä se pingas yllys, eli en näe loppuisi. Ähtäm sisämällä se. Mä se yksyllä revisi. Va, sulle mikä mä filmit sinnaat sohti. Sen jätsi on. Filmstiaan ei ole. Ksetä on ketua, miten saa mun kiumiliaatsitekniikaa sulle niinku. Tekniikaa tuli linjaan kulttuun. Täyksi oli aivokka. Siinä nähtäisi, että
Auto di taktiur ila nammenet ilinniarlugu namman ilukkappat aa ilniun kaluarlugu maattuunnartorpu teqqarsaasiguullaan kaluarlugu tanimma ilisarisunnaaversi tun is ila ja aa taknuna avannarlerni assiingitteqqassuu silaqatigaluit sana ja malingillumme massaksulaa film miliorpunga qaqqaranngutsu suliaqaruyorpa missangana qaqugu saqqummissama tis nalunartua saqqummissamaaruam massakku fibruam kisian corona un pissu taallun kinguartilerparput nalugullarpap qaqugussanersu ha kisata saqqummariannaama film miliullattaamutik ja tis piariliippo massak kingullersaat aqqissornerii suliarippu taunnumaa fiarsunattuputsi ehme tanmakkemeipputsi tuo tanmakkemi nerarpung suunni fiin fiin ja ja tas nuanno aqqissisimma soruussu sorul immam qanilluni nuannerluni kisia taakanua tanmakkim nuukkamali innulerinikuugama Ilimaingivillu inulerissallu social arbeite tor. Kalaalsummini koruissuut tammakkin. Aamsuli namminersorlun inulerivunna. Taassumsaniatiu qitserisartuullu illoqarfeeqqimmi. Tämä missä on naattitellisi. Eli en näe läpäsi. Mä olin niin paljon sakatiikettä läpäsi. Mä olin noin läpäsi. Joo, tuossa imat. Auttariin on niin kuin tuossa niin paljon sanneelta. Imat sydäkkaat on niin kuin läpäsluun. Iroa mikta kuin saapu. Mä tekoin aallon, missä kisys kanissa nassa. Voin konsertimi. Tämä on. Aallan uumakkittokissa nassa. Se on erona. Pissutti melissä kutti ukio affini likkaalle. Amla oqan gesan nonni kuut chili flade uli portessi. Ja. Tamonikkuma ala koosu oqanni kuut. No. Etego se tiem sala ta se on non tungaso. Ekolaatti.
Zo er dus sama bezig. Dus mag ze niet goed, erin uitzien die daar. Ziet deze soms ook komen die komen erin op paroom. Dat met het slag het tapu. Maar hoe nou, hoe nou toch zo, nou dus zo. Dus allemaal doet daar wel. Nu tijd niet. Ja. Nu tijd niet. Daar ben ik nu tijd. Oh, pauze dat zit nu tijd is het. Maar ze. Oké, gezien. Zakkomandigongit. Daar kies je zodra je naar onze poeier om zit, dan maas je nog zo. Zodra je akkersappap. Met in de lungen, daar wil je akkersomnikoe mee zo uit de zinnel. Daar wijs om het daar wel zijn, ik kan wel zo'n ogenomnikoe. En jongen, daar de lungen, ik misel daar het daar door te. En ik heb me gelukt te zeggen. Daar pas als ze naar de zee. Voor hen dat taart daar. Dat is dynamiek. Zong je zelf dat daar? Ja. Maar voor mij is het toch goed. Naar het punt ben ik er een hele huis te zien. Wat is er weer een engel? Zo gaat me. Naam. Alex takti laasallun taua wa nassuwutiyos pa passungiusaqqaarutta ta trummivin sungiusarnikuunginna elektrisk trummin sungiusartaa ta siani anaaniarlu marluiarlun uniorpa ta ma sungiusartaajaqarpus just do it. Dus soms net toch aan die te kortluk het luut daar. En dan kijk je hoe het zich zegt dat het kassert. Zo daar ben ik daar maar zo min op je dan. Dus een minuut te zien luut. Kan ook te zien op de zoals. Daar doe het. Wat kassert je wel zelf Ik heb het niet gezien.